No luonnollinen tauti antaa sekä sen solusitoisen suojan että vasta-ainesuojan, mutta sekin vasta-ainesuoja hiipuu. Mutta ei ole vielä riittävästi tutkimusnäyttöä siitä, että miten luonnon uudelleen kohtaaminen, kuinka hyvän lisäsuojan se antaa. Että tästä me tarvitaan lisää tietoja. Ja voi olla niin, että tulevaisuus on sitten sitä, että me saadaan joko luonnon tehostamista tai sitten me saadaan jonkinlainen uusi räätälöity rokote, joka sitten tehostaa meitä ehkä kerran vuodessa tai joka toinen vuosi yhdistettynä tähän luonnonsuojaan. Että se on ehkä se tulevaisuusskenaario. Onko vielä jotain semmoista ilouutista, mitä voisit nyt kertoa meille kaikille, että milloin tämä piina loppuu? No piina loppuu silloin, kun me ollaan saatu mahdollisimman monelle 2 annosta. Ja sitten siinä vaiheessa tietysti mietitään, että tarvitaanko me se 3. annos. Ja siihenkin me ollaan jo varauduttu. Ja sitten 4. ja 5. No se on liian varhaista sanoa, että katsotaan, että riittääkö se 3. ja sitten luonnonsuojat päälle.